Millä lailla Euroopan unioni kantaa vastuunsa muun muassa tuossa kehitysyhteistyössä ja millä lailla EU pyrkii siihen, että kehitysmaiden rattaat lähtee pyöriin reilusti ja järkevästi? Nyt esimerkiksi tässä G20-kokouksessa tämä asia on esillä. Ja mä luulen, että uskon, että siellä tullaan aika voimakkaasti panostamaan siihen, että esimerkiksi näissä ilmastokysymyksissä tullaan tukemaan myöskin kehitysmaita niin, että pystyvät oman osuutensa sitä tekemään. Ja tullaan myös kiinnittämään huomiota siihen, että tässä vaikeassa taloudellisessa tilanteessa kuitenkin minimitaso pyritään turvaamaan. Sehän on voimakkaasti tässä G20-kokouksessa esillä. Ja mä ainakin itse toivon, että tehtäisiin myönteisiä päätöksiä. Mitä elementtejä siellä nousee esiin? No, siellä on nyt esimerkiksi just tämä, niin kuin mä sanoin, tämä ilmastonsuojelu. Ja sitten on tietysti tämä kehitysapu. Siinä lähinnä, siinähän kaikkein tehokkaimpia keinoja tietysti on koulutus. Se on se koulutus ja vielä kaikkein tehokkain tyttöjen koulutus. Koska tytöthän jää kouluttamatta ja sehän on mielettömän vaikea asia koko yhteiskunnassa semmoisessa kehitysmaassa, jossa yhtäkkiä pojat koulutetaan ja tytöt jää kouluttamatta, niin siinähän tulee valtavia ristiriitoja jo ihan, miten siinä tasapuolisesti perheitäkään enää perustetaan, jos toisen koulutustaso on ihan toinen kuin toisen ja niin edelleen. Ja viimeisesti ei enää ymmärrä toisiaan. Että kyllä mä ainakin satsaisin siihen koulutukseen. Se on se ihan se keskeinen osa.